No niin, tervepä terve taas kaikille. Se on Mr. Kommentarimainen täällä ja tässä on tämmönen pieni ensitys, tai siis tällainen video, jossa me kerrotaan meistä ja vähän muuta. Ja tässä on täällä kans toinen pelaaja, toinen kanavan tekijä ja muu. Moro, Santeri täällä päivää. Ja mä oon niinku kassu. Eli ai saatana, mä putoin kuoppaan. Niin, ja sitten semmoinen juttu, että me ruvetaan tekemään varmaan aika aktiivisesti videoita, jos mä oon nyt oikein ymmärtänyt. Ja Santerikin on tommonen siis ihan tommonen kiva tyyppi. Ja siis on Paitsi tulee aika paljon. Jos tulee supeja aika hyvin, niin on enemmän motia. Jos tulee enemmän subeja, niin mä ostan paremman koneen. Ja siis... Minkä kone? Joku Windows XP. Joo, nyt. Ja sitten niin... Ei tässä muuta, me vähän ilmoiteltiin teille näistä meidän tulevista videoistamme. Voi olla, että ensimmäinen video tulee hetken päästä ja mä laitan tän nyt varmaan lataukseen. Eli siis... mä oon vähän väliä puissa muualla ja ikävä kyllä. Älä nyt ala selittää, jumalauta. Ei kun mä saan tukikuvaille joskus ehkä itsekseen, en tiedä. Ja se oli tämä video tässä näin ja tämä nyt tuubii. Se on moro. Moro.